Kaillaan täällä tämmöistä haistelumaisteluvideosarjani suurinta yllätysvideota. Nimittäin ajattelin maistella kahdesta pullosta, eli tämmöisestä kaneesin täällä on näitä palluroita, hyi, että näyttää ihan sammakon kudulta, mutta sitten vielä yllätys. Mulla on toinen pullo ja samanlaista kankesiin, mutta täällä on jotain mustia mötyjä. Toivottavasti tää on hyvää. Ja sitten minä toivotan tässä itselleni tervetulleeksi. Mä avaan tämmösen mustanmötypullon, mutta mä toivon, että mun avustava käsi tuolla aukaisee sen putelin. Oho, sieltä lähti korkki. Suhahtusta ei kuulunut, mutta napsahdus ja kilahdus. Joten ensimmäistä kankeeta, tätä mustanmödyn kankeeta naamaa. Mitä se oli? Kotton käntylyyperry. Kokeillaan nyt. Täällä ihan mustikalle maistuu. Ei jännä rakenne näissä pallukoissa. Ja se on niinku semmonen pieni pinta ja sitten siellä on nestettä vielä sisällä siinä pallukassa itsessään. Aika jännä. Ei yhtään paskempi. Tätä vois vaikka juodakin. Tosin mä söisin kyllä mustikkani mielellään ihan mustikkana, mutta kyllä se näinkin menee. Joo. Sitten minä kutsun taas tämän minun attentaattini, ei siis tuon adjutanttini tuolta avaamaan mulle uuden pullon. Ja näin se on avattu, ei suhahduksia, ei kilahduksia. Hei, tääkin haisee ihan omenalle. Niinku tän vissiin pitäisi ollakin jotain aplea, eli omenaa. Mutta sitten ei muuta kuin apleakin suuhun. Toivottavasti se maistuu edes apinalle kuin omenalle. Siinä toimittaisiin höyrykoneja ja dynamo. Eivät ole ilmaisia. Sitten tulivat vielä pylväät, rautalanka. Tää oli hyvä. Tälle vihreälle sammakon kutujuomalle mä annan 4,5/5. Ja sitten tälle toiselle kankeelle, eli tälle mustikkamödylle mä annan 4,6/5. Se oli aika hyvä. Oikeesti maistui mustikalle. Mutta en mä kottonkäntiä siinä paljon huomannut. Mut kokeillaan, jos se vielä tulisi. Sota on syttynyt vihdoinkin. Ei se tuu. Mustikka tulee paremmin läpi. Mutta hyvää oli. Ja näemme taas seuraavan kerran. Joskus. Mutta kumminkin niin. Ajattelin tässä mainostaa vähän ja sanoa, että peukuttakaa nyt ihmeessä mun videoita. Peukkua pystyy ja sit saa tilaillakin. Joo. Et saadaan adjutantin kanssa tehtyä lisää kuvia, videoita. Mutta nyt mä sanon kaikille, että heipuli peipuli on mulla jo, hei. No mutta, hyvää joulua.